Ai ai, huomenta kaikki nassukat. Ei oo sentään nasseseta saatana. Ei kyllä perkele kaukaanko hae. Tässä on nytte kaikesta päätellen, niin kaikesta päätellen asiat on aika iloisesti. Siis niinku silleen, että tuolla on kondensaattori ja tuolla alhaalla on kondensaattori. Meinas tapahtua kauhea työtapaturma. Ei, siis toisin sanoen tällainen upsi. Jos se urputtaa, että joku powerbus-faultti tai joku tällainen, niin syynä on noin kaksi kondensaattoria tuolta. Vaihtoon tuo konkka ja tuo tuolta välistä oleva konkka. Siinä on piirilevy ruskeena. Se käy niin vitun kuuma. Tossa on luultavasti toinen paikka. Mä oon pitänyt powervareen muuten hyvänä merkkinä. Mutta ei tää nyt niin ongelmaton tämäkään. Noi käy niin kuumana tuolla. Ne menee nopeasti rikki. Ja tossa ihan sama juttu. Näette, piirilevy on mustunut. Ja tossa on heti vaaravyöhykkeessä noin. Vittu kun nää suunnittelis vähän järkevämmin näitä juttuja. Tää on entistäkin parempi. Mä vähän meinasin, että tämä upsi korvaa nyt ton pätkivän upsin tuolta. Ton noin. Tai siis kyllä se toimii nytkin. Kyllä mä eilen sitä testasin tota leikin tot töpseliin, mutta tietyssä kohtaa tapahtuu semmonen homma, että kun monta kertaa tekee, kun nyt meille iski, katsokaas, tämä ukkonen tänne. Sähköt pätkii ja näin poispäin, niin toi linka sitten se pois päältä jossain kohtaa. Miksi tää muuten ei nyt sitten tarkenna taas? Eiks tää nyt osaa tarkentaa, tää laitos? Se nyt meni jostain syystä päin vittua. Joo, se on ilmeisesti nyt kunnossa. Ja sitten tänne mä väkersin. Onks tää nyt oikeesti, miksi tää kamera tarkenti näin päin helvettiin? No tehdään uusi video, saatana.